Center. Kynärpää piilolla. Alempaa. Hyvä siinä. Lokalinja. Keskilinjaan. Suuntaan. Siinä. Säilyy. Ranne. Askel. Siinä. Eli go! Emmin. Siinä. Olkalinja. Ei väännetä vielä. Keskilinja tuohon suuntaan. Olkalinja. Korjaa. Keskilinja. Kynärpää virhe, tappioasemassa. Epo fall, losing position. Suoraan rennoille vaan. Sunnuntai, maanantai, tiistai, Stretch, strap, no. Mutta mun mielestä sunnuntai on aika hullu päivä pitää. Aika moni voi lähteä ihan purrata. Sitten ei väännetä vielä. Keskilinja. On, juu. Keskilinja. Siirtyy. Ei väännetä vielä. Hei, keskilinja siihen. Ranne. Kierto pois. Ready, go! Up! Voittaa. Kynärpää kynnissä. Ottakaa oten. Olkalinja. Ready, go! Kynärpää vielä. Ottakaa alta. Olkalinja. Ranne. Ready, go! Keep the elbow there. Close it. Lennitään. Ei väännetä vielä. Keskilinja. Siirtyy. Siirry. Ei väännetä vielä, Petra. Hei! Ei väännetä vielä. Petra. Center. Keskilinja. Vielä. Vielä. Tuomari ote. Sneaky fucking. Doing this. Sure. Sneaky fucking. Kädet auki, peukalle pystyyn. Tää on tuomari ote. Am I being first or something? Tiedän kyllä. Suljen teidän kummankin peukalot alas. Who gets? Who gets first second? I say, you have to hear me. Okay. Don't go forward. Suljen kämmenesi ensin. Älä liiku. Älä jännitä. Suljen sun kämmenen. Älä liiku. Älä jännitä. Ready, go! Up!
Keskilinja. Keskilinja. Ei väännetä vielä. Vete. Keskilinja. Päästä. Tulla. Vete. Keskilinja. Vielä. Vielä. Ei väännetä vielä. Täällä on keskilinja. Tänne keskilinja. No niin, siitä kierto. Keski. Tuomari. No niin. Peukalo pystyy. Siinä. Peukalo pystyy. Ei jännitetä. Ranne suoraksi. Peukalo. Ei tehdä kuin ranne suoraksi. Peukalot alas. Mä suljen sun kämmenen ensin. Älä liiku. Vetä, suljen sun kämmenen. Älä liiku. Ready. Go! 4-0.